Taitaa olla aika vanhaa, mutta kokeillaan. Kerran tässä vaan eletään. Kaikilla maustella. Hei, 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 kuka sä oot? Rauhoitu. Haskua vitsin. Vitsin? Niin, vitsin. Siis tää toimii aina. No? Mitä kääpiä? Sano Seppo Radylle. No, mitä sä sanoo? Voit sä heittää mut kaupunkiin? Okei. Yeah, nah, I wasn't even there, man, so none of it. I'm not sure what's happening right now, but can I help you? What? You don't need to do this. I don't even speak. Oh. It's freezing out here. You're gonna take my jacket? I don't need yours. I do not need your jacket. Tässä sopii mulle. Are you doing sopii this? Mun kenki. Is this actually happening? Yeah. Un-fucking believable. Kiitos. Yo. I need my jacket, man. Dude, someone just walked off with my jacket. I need my jacket! Hello? Kristiina, mitä varten sä et vastaa, kun mä oon jättänyt sulle viestejä vaikka kuinka monta vastaajaan? Ja sitä vartenhän mä ostin sulle tai annoin sen rahan, että sä käytät sitä vastaajaa. Haloo, vasta! Voi rakas Kristiina, kun mä vastasin sulle lettuja ja laittasin sitä lattahillaa, jonka mummi Suojärveltä lähetti. Puhu nyt edes mun kanssa, kun ei suun saa mitään yhteyttä. Kerro, mitä sulle kuuluu. Mä tiedän, että ei kaikki nyt hyvin ole, mutta kerro kuitenkin. Mun rakas lapsi, kun sä tietäisit, miten tää ottaa mun voimille. Mä en kohta enää jaksa, en jaksa. Kristiina. Sä et saa mennä sinne taloon enää. Muista, sä et saa mennä sinne taloon enää. Lupaa mulle. Lupaa. Lupaa. Katsotaan.